paljon, että olette tullut tänne mun kanavalle katsoa tätä videota. Teidän takia niin mä pystyn tehdä näin ihanaa työtä ja tänään me juhlutaan sitä spessuvideon parissa, koska mun kanava on saanut 20 000 tilaajaa täyteen. Yeah! Niin kuin mä lupasin tässä videossa, mikä oli mun 10K spessu storytime, niin kun tulee 20 000 tilaa täyteen, niin mä tuun tekee uuden storytimen mun teiniajoilta. Aluksi mä ajattelin, että mä kertoisin toisen jonkun deittikokemuksen tai jotain niin kuin tommoista noloa tarinaa, mutta kun mä aloin miettiä, niin joko mun tarinat on niin överi noloja ja semmosia, että oikeasti mä en halua kertoa niitä tänne internettiin, tai sitten ne oli semmosia, että ne ei ole tarpeeksi niinku pitkiä tarinoita, että niistä saisi hyvän storytimen tehtyä. Joten mä mietin, että mitä muuta mun teiniajoissa on tapahtunut, ja totta kai tuli heti mieleen se, että mä järjestin aika paljon kotibileitä mun luona, tai siis mun vanhempien luona, ja yksi näistä jäi ainakin mulle parhaiten mieleen. Eli mä haluan sanoa teille kaikille, että älkää please ottako musta mallia. Niin kuin ehkä viime storytimeista joskus ymmärs, niin teininä mä olin aivan hullu. Siis mä biletin koko ajan, mä salasin kaiken vanhemmilta, mä en kuunnellut niitä yhtään. Mä lähdin keskellä yötä jonnekin bileisiin Espooseen ja niin kuin siis mun teinikäyttäytymistä ei ollut mitään järkeä. Mutta lähdetään nyt tähän itse tarinaan, ja tää tapahtui silloin, kun mä olin about lukion ykkösellä. Mua harmitti tosi paljon nuorempana, koska hirveästi mun kavereista ei järjestänyt ikinä bileitä, että melkein aina bileet oli silleen niinku tutun tuttujen, ja sit piti lähteä jonnekin Sipooseen tai jonnekin Espooseen tai jonnekin niinku kauas. Ja koska mun vanhemmat oli tosi paljon kesälomalla mökillä tai veneilemässä tai jossain heppojutuissa, niin meillä oli aika usein käty. Ja mä en ollut mitenkään suunnitellut, että meidän kämpästä tai musta tulisi se, joka järjestää aina bileitä, ja niin kuin, että koko se alue, missä mä asuin, ties aina silleen, että niin kuin mun luona on bileet ja näin. Mutta tosiaan tää kerta oli varmaan yksi viimeisimmistä kans, kun mä ikinä sit järjestin mitään, koska tää kerta meni ihan käsistä. Eli mä olin kutsunut meidän luokse mun lähimpiä kavereita. Mä en muista, olisiko ehkä ollut jotain 20 ihmistä tai jotain tällaista. Ja mä ajattelin, niin kun, että me pidetään sille ihan normibileet. Mutta sitten kun kaikki tuli meille, meillä oli tosi kivaa ja näin, mutta tuntui vähän silleen, että voi vitsi, että pitäisikö niin kun, kutsua enemmän porukkaa. Ja mä ajattelin silleen, että no ei se nyt haittaa, jos mun kaverit ottaa vielä niiden kavereita, koska mä pystyn luottaa mun kavereiden kavereihin, vaikka mä en tuntis niitä kaikkia. Niin sitten he laittoi viestiä niiden tutuille, jotka asu siellä lähialueella ja näin. Siinä vaiheessa joku sanoi mulle, että joo, että mulla olisi tulossa niinku pari jätkäkaveria ja niiden pari kaveria, että onko se ihan ok. Ja sitten mä olin silleen, joo, totta kai, että mikä siinä, totta kai jätkät on aina tervetulleita. Sitten mä olin tyyli niinku parvekkeella mun kavereiden kanssa ja mä näen yhtäkkiä, että sitä meidän tietä alkaa kävelee siis aivan jäätävä kasa jengiä ja kaikki oli jätkiä. Ja ensin mä näin, niinku, että siinä käveli about ehkä 20 tai 30 jätkää ja ne kaikki huus ja joi ja potti tupakkaa ja niinku mä en ollut nähnyt ketään niistä aikaisemmin paitsi ehkä jonkun yhden. Sitten mä olin silleen, oh my god, että eikä ne ole tulossa niinku tänne. Sitten mä aloin kuulee semmoista niinku moottoripyörän ääntä tai semmoista mopo-prätkä ääntä. Mä en tiedä niinku mikä se nimitys on, mitä saa ajaa noin nuorena. Mutta sit mä näen, että sieltä ajaa niinku useita mopoja ylös sitä meidän tietä. Ja kaikki vaan huutaa silleen, yeah bro, säkin tuu tänne, joo joo. Ja mä oon ihan silleen, oh my god, mitä mä teen? Siinä vaiheessa mulla iski jo niinku vähän paniikki. Mut koska kaikki ne tyypit oli tullut niin isossa porukassa sinne, ne oli ollut aloittelemassa jossain ja nyt ne oli niinku tulossa sinne, niin mä en uskaltanut sanoa niille kaikille siinä ovella, että ette saa tulla, koska ne olisi ollut niin vihaisia mulle. Että mä olin silleen, sanoin niille silleen, että joo, että mä mielellään kyllä otan teitä tänne, mutta jos te tuutte tänne, niin teidän on pakko käyttäytyä, että mä heti muuten lopetan nämä bileet, jos joku alkaa täällä riehua. Ja sit kaikki oli silleen, joo joo, chillaan nyt oikeesti, Sitten ne kaikki jätkät tuli sinne, ja aluksi niin kaikki meni ihan hyvin, tai itse asiassa kaikki meni aika huonosti silleen, koska ne kaikki jätkät meni istuu rivissä meidän sohvalle ja katsoi jotain muija furista telkkarista ja ne ei antanut meidän pitää edes musiikkia päällä ja se oli jo tosi silleen, että mitä hittoa te tuutte tänne mun asuntoon määräilemään.
no mä olin sitten mun kavereiden kanssa ja ne jätkät oli niinku niiden kanssa ja jotkut oli pihalla ja näin. Ja jossain vaiheessa sit kun mä menen pihalle, niin mä huomaan, että joku on rikkonut meidän riippumaton. Meillä oli semmoinen telne, missä se riippukeinu tai matto oli ja siihen oli mennyt istuun niin monta ihmistä, että se oli mennyt rikki. Ja mä olin silleen okei. Great, että siinä nyt niinku ensimmäinen asia, mistä mun vanhemman ainakin tietää, että täällä on ollut jotain muita kuin minä. Sitten kun mä olin katsomassa riippumattoa, niin mä kuulin jotain ääniä mun takaa ja mä käännyin ympäri. Ja mä huomasin, että meidän katolle oli kiivennyt ehkä 3 tai 4 jätkää, jotka heitteli kaljatölkkejä sieltä alas ja vierittelin sitä niinku kattoa alas niitä. Sitten mä olin siinä vaiheessa ihan silleen, että okei, mitä hemmettiä oikeesti, että kuka menee toisen ihmisen katolle ilman lupaa kännissä, niinku ei sille, että se mua olisi niin paljon haitannut, mutta ne olisi voinut todellakin kaatua sieltä tai kuolla. Niin mä huusin niille ihan sikavihaisesti, että mitä hittoa te teette, että tulkaa alas sieltä ja näin, ja sit ne alkoi vaan taas silleen chillaa nytte, Siinä vaiheessa niin mä huomasin myös, että meidän naapuri, joka asuu vastapäätä, oli parvekkeella ja niinku näki tän tilanteen. Ja hetken päästä niin mä saankin puhelun mun vanhemmilta, jotka soittaa ja on silleen, että miksi meidän katolla on ihmisiä, jotka heittelee kaljatölkkejä. It's so gratifying to leave you wallowing in the mess you've made. You're screwed. Thank you. Bye. Sitten mä aloin niinku kerätä itteni ja menin sitten puhumaan mun kavereiden kanssa silleen, että niinku pitäisikö nyt niinku lopettaa nämä juhlat ja näin. No, sitten tapahtui seuraava asia. Elikkä joku tuli sanomaan mulle, että meidän saunassa on ihmisiä, jotka polttelee jotain ja että ne on lukinut oven ja sinne vessaan ei pääse. Ja mä olin aivan raivana ja juoksin sinne alakertaan ja aloin hakkaa sitä ovea ja sanoa, että niinku, herra jumala, että mitä te teette, avatkaa se ovi ja tälleen. Sitten se oli mun mielestä ihan super törkeetä, koska kun niinku ne ihmiset oli lukittautunut mun asuntoon, mun vessaan, mun saunaan, niin ne esitti, että ne ei olisi siellä, kun mä koputin ovea ja sanoin, että ihan oikeasti te ette saa tehdä tota, menkää mieluummin ulos tekemään tota noin, että miksi te ootte mun saunassa. Ja sitten jossain vaiheessa, kun mä olin sitten mennyt ylös ja mennyt etsiä semmoista juttua, että mä voin itse avata sen niinku oven, niin ne ihmiset oli sitten avannut sen oven ja mä pääsin sinne sisälle. Ja ne oli ottanut itse meidän kaapeista semmoista alumiinifolioa, mä en tiedä miten sanotaan, ja sitten pellin. Ja sitten osoittautui, että ne poltti vesipiippua siellä meidän saunassa. Se oli ihan täynnä höyryä tai niinku savua se koko alue, ja mä olin silleen, että nyt varmaan vielä niinku meidän nämä palhaalittimet alkaa soimaan. Ja siellä oli tyyli vaan niitä muita ihmisiä, ketä mä en tuntenut, mutta mä sain myöhemmin kuulla, että siellä oli myös ollut mun niinku hyviä kavereita, ja ne oli niinku valehdellut mulle, että ne ei ollut siellä. Ja meidän saunaan oli tullut semmosia niinku polttojälkiä siitä hiilestä. No mä sain sit kuitenkin nämä ihmiset pois sieltä ja pakotettu ne lopettaa ton, ja siinä vaiheessa niin mä olin silleen, että nyt mä oikeasti häädän täältä kaikki ihmiset. Mutta sitten mä huomasin seuraavan asian, kun mä menin yläkertaan, että nämä pojat, jotka istuisin sohvalla, oli avannut mun isän viinikaapin tai viinikaapin ja ne oli ottanut sieltä jotain juomia. Mut joo, sitten siellä oli mennyt joku lasirikki ja meidän terassilla oli niinku kaadettu jotain tuoleja ja oli ihan sikana roskaa ja kaikkea. Niin sit mä aloin sanoa kaikille, mun niinku kaverit auttoi, että mä aloin sanoa kaikille, että joo, että nyt ei ole oikeasti pakko lähteä, että niinku mä soitan kohta poliisit tai mun vanhemmat tulee tänne ja näin. Ja ihmiset kyllä silleen aika hyvin kuuntelivat, mutta ekana oli silleen, alkoi vaan haukkuu silleen, että vitsi mä oon lame ja näin. Mutta lopulta ne kyllä niin kuin nousi ylös ja alkoi lähteä sieltä pois sitten. Ja meidän asunto oli ihan hirveässä kunnossa ton jälkeen ja mulla kesti tosi kauan siivota se ja näin. Mutta mä huomasin vielä myöhemmin, kun mun vanhemmat tuli kotiin, että mun siskon huone, mihin mä olin laittanut silleen, niin kuin, että sinne ei saa mennä, niin joku oli mennyt sinne ja kaatanut kaljaa mun siskon akvaarioon, jotta ne kaikki kalat oli kuollut, kun mun sisko tuli kotiin. Että toi oli ehkä niinku pahin niistä kaikista, koska kuitenkin vaikka ne on vaan kaloja, niin ne oli mun siskon lemmikkejä. Ja mä jäin totta kai kiinni siitä sitten, että niitä mun iskän juomia oli kans juotu, koska mä olin täyttänyt niitä vedellä, kun ne oli semmosia kirkkaita juomia. Mutta totta kai heti kun iskä ottaa sitä ja se maistuu ihan vedeltä, niin se huomasi sen. Niin taas on tämmönen, mitä mulla on tosi vaikea niinku kertoa sille hirveän iloisesti ja silleen, että olipas niinku läppää ja näin, koska mua edelleenkin ärsyttää niin paljon toi koko ilta ja noi tapahtumat ja noi ihmiset ja
tälleen, mutta mä pyysin niiltä tosi paljon anteeksi ja siivosin kaiken ja korvasin niillä asioita ja näin. Taas siinä oli kaikki tältä storytimeilta. Jos te haluatte lisää storytimeja mun teiniajolta, niin muistakaa painaa peukkua ylös niin, että mä tiedän. Ja mä voisin tehdä seuraavan spessun sitten ehkä, kun mulla on 25 000 tai 30 000 tilaajaa. Kiitos paljon, kun katsoitte tämän videon ja me nähdään ensi videon parissa. Moikka!